No niin, oikein mahtavaa päivää vaan kaikille ja tervetuloa nyt takaisin Polaris Rangerin kimppuun. Tällä kertaa olisi luvassa ensimmäiset ajot tällä kyseisellä mönkkärillä. Oikein mukavaa päivää vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Aihe tuskin on kenellekään epäselvä, mutta kerrataan nyt kuitenkin. Eli Kelion konehuolto antoi mulle lainaan ja testiin tällaisen Polaris Rangerin 570 koneella olevan 4x4 mönkkäriin. Ja nyt seuraavaksi on luvassa ensimmäistä ajot tällä vehkeellä. Pidemmittä puheitta varmaan siirrymme tänne ohjaamon puolelle. Eli juu. Aloitetaan homma siitä, että lyödään mönkkäri käyntiin ja sehän onnistuu täältä hienosti. Näin. Siitä. Silloin kun tää starttaa, tää on automaattisesti parkkivalo asennossa, niin kääntää sitä kerran vasemmalle, niin nyt siellä on ajovalot edessä ja nyt saa tarvittaessa pitkät valot päälle ja se syttyy sitten mittaristoon. Täällä on tosiaan ihan turvavyöt ja kun ne on, niin kyllä niitä käytetään. Ja se lisää totta kai turvallisuutta. Ja laitetaan sinne vähän ehkä puhallusta päälle, pysyy tuulilasi puhtaana vähän vilposana päivänä. Sitten vaan käsijarru pois ja tosiaankin jalan täytyy koko ajan olla jarrulla silloin kun käynnistetään, että muuten tätä ei saa käyntiin ja nytkin sen kannattaa olla. Ja sitten sitten vaan vedetään sinne, laitetaanko me ihan high päälle ja lähdetään ajamaan. Tällä hetkellä siellä on 1,6 tuntia tuntimittarissa, eli tää on ihan pakasta vedetty laite. Mä oon tätä nyt ihan hyvin tässä tyhjäkäyttöön, semmosen 15-20 minuuttia. Että moottori on varmasti lämmin, että ei rikota sitä nyt ihan heti alkuvaiheeseen. Ja toivottavasti ei rikota sitä myöhemminkään. Videolle varmaan välittyy se, että tämähän on traktori. Että traktorimönkkiä. Että kyllähän täällä aika kova ääni käy, mutta se on ihan ymmärrettävää. Ja tässähän on ihan kaikki vilkut on tosta. Ei, mistä se menee? Noin ja noin. Eli vilkut löytyy ja sit pitäis vaan keksiä, että mihinkä suuntaan me lähdetään ajamaan. Jos me käydään ihan vaan tässä nyt ensin joku pieni lenkki, niin lähdetään vaikka tonne vasemmalle. Täällä nyt ei tarvitse omilla mailla, ei tarvitse vilkuttaa, mutta käytetään sitä nyt kun se sattuu olemaan ja näin. Neliveto tässä on tosiaan päällä. Tosta saa laitettua myös pelkän takavedon päälle tai sitten sen turfmoden päälle, eli vaan yksi pyörä vetää ja silloin pystyy ajamaan vähän pehmeämmälläkin alustalla, esimerkiksi nurmikolla ilman, että pilaa nurmikkoa. Voin sanoa, että on aikamoista kyytiä tällaisella mönkkerillä vetää täällä 40-kin mökkitiellä. Tässä on onneksi neliveto ja ohjaustehostin, niin kyllä täällä tällä toimeen tulee. Mut parhaimmillaan nää on just hitaalla pätkillä tosi vaikea mökkitie tai vaihtoehtoisesti peltoa tai vastaavaa. Sitten mennään täältä ympäri. Ja mä vähän odottelen, että tulisi semmoset pienet luisukelit, että vois vähän tossa leikkiäkin näillä mönkkereillä. Tässä Rangerissa vaan on se, että tää on aika tämmönen pystymallinen, tai miten se nyt sanoisi, tämähän on työmönkkäri. Eli kyllä porukka on näitä netin mukaan saanut tippaamaan suhteellisen helposti. Että liian lujaa ei saa mutkaan ajaa, että muuten käy vassusti. Kyllä sillä ei, kyllä tässä alkaa pikkuhiljaa vähän lapsettaa, kun tosiaan silloin kun mulla on ollut 15-16-vuotiaana, mulla oli se Trapperin UTV. Eli ihan silloin mopojonne aikoina, se oli hienoa. Ja nyt täysikäisenä mennään taas tällaisen koppimönkkärin puikoissa. Ja tällä kertaa on vähän tämmönen laatumönkkäri alla. Joo, siinä on vähän kaadettu mettää, en tiedä pitäisikö meidän käydä siellä vähän päräyttää. Se mua vähän harmittaa, että tässä on aika pienet renkaat ja vanteet tässä mönkkärissä. Eli se vähän niin kuin laskee ehkä suorituskykyä tämmöisessäkin maastossa, että ottaa helposti kiinni. Mutta kyllä mä luulen, että täällä pärjää. Täytyy nyt varoa, että ei kipata tätä tänne heti alkuun. Käytiin vähän offroadia koittamassa. En tiedä, olisiko tässä liukasta peräti.
tosi liukasta. Tää on hauska, kun on niinku kesärenkaan talla, niin kyllä se tuntee, kun se koppi lähtee sit heijaa sitten. Enää oikein perässäkään tällaisessa touhussa. Otetaan toi kamera tosta alta ennen kuin unohtuu. On muuten kova ääninen toi turvavyön varoituspalo, voi morjes. Ainakin toistaiseksi on vältytty isommilta vaurioilta, että vielä on kaikki renkaat ainakin näyttäisi olevan vielä täynnä ilmaa ja kopissa ei ole naarmuja, eli hyvin menee toistaiseksi. Kyllähän on renkaista täytyy suhteellisen pienet paineet olla, että ne pitää kunnolla. Että niissä on just sopiva. Ja kattokaa, siis tää on kyllä on ihan uusi vehje. Täällä on vielä niinku tarratkin paikallaan näissä renkaissa. Jos tästä mönkkärissä pitäisi joku huono puoli keksiä, niin mun mielestä nämä vakiorenkaat on ehkä aavistuksen liian pienet, kun katsoo nyt tätä maavaraa. Et no, kadulla sillä pääsee, maatalouskäytössä sillä pääsee, mutta sitten jos täytyisi oikeasti lähteä hakkuun aukeilevaan kajamaan, niin sitten tekisi mieli kyllä, että olisi vähän ehkä isommat vanteet ja renkaat siinä, mutta kyllä noillakin pääsee, kun varoo noita isompia kantoja ja muita risuja, mitä tuolla on. Juu, matka jatkukoon. Käydään nyt vielä jotain kokeilemassa tällä. Et nyt on ollut ensimmäinen pieni offroad-testi. Vähän näkee, että tällä tuolla pääsee. Että ei se kyllä siihen sutimaan jäänyt missään kohin. Että kun varovasti menee tuolla hitaalla vaihteella ja ei kauheasti anna kaasua liukkaissa kohdissa, niin kyllä se sit menee. Käydään kokeilemaan vähän täällä peltomaisemissa, että miten tää täällä kulkee. Tässä on vaan se ongelma, että kohta tää on aivan heinässä tää vehje. Tekis mieli kokeilla vähän noita ojaylityksiä, mutta mä haluan ensin olla yhtä tän mönkkärin kanssa ennen kuin lähtee mitään vaikeampaa kokeilemaan. Ja se on jännä, kun mä muistan silloin, kun mulla oli se trapperi, niin kyllä tällainen Polarissa oli silloin unelma. Ja nyt joku päivä mä saan tällaisella täällä pärräillä ihan mielin määrin. Aika hienoa. Kiitokset Kelion konehuollolle Jyväskylään. Tässä on muuten jonkin verran oikeasti tätä lunta. Tästä mä tykkään, mutta hei, tässä voisi melkein napata kuvan tälle videolle. Ai vitsi, toi on kova toi ääni. Muistakaa, että sit kun ajoneuvo on pysähtynyt, saa oikeasti vasta irrottaa turvavyön, että mä näytin nyt vähän huonoa esimerkkiä. Mä tykkään kyllä siitä, että mikä ilme täällä vehkeellä on. Että mun mielestä tää on niin tämmönen söpön näköinen. No ei se söpö oo, mutta siis se on just tommonen, että ei nyt mennään eikä meinata. Ja mun mielestä just tällaisen mönkkärin kuuluu sitä näyttääkin. Pätevän oloinen vehje ja kyllä kun tässä vierellä seisoo, tää tuntuu niin isolta, mutta sit kun hyppää puikkoihin, niin onhan tää niin kuin oikeasti mönkkien kokoinen ja se on just hyvä. Että aika moni on siinä uskossa, että tämmönen UTV eli rinnakkaistava mönkkäri olisi niin paljon isompi kuin normimönkkäri. Mut ei, että todellisuudessahan tää on niin kuin leveydeltään ja pituudeltaan aika samanlainen. Tälle lavallekin voitaisiin jollekin päivälle keksiä käyttöä, että jos me tällä voitaisiin jotain kuskata. En oikein tiedä, mitä tällä voisi kuskaa, mutta jotain. Ainakaan tämän lavan ohjeen mukaan sillä ei saa ihmisiä kuskata, eikä ilmeisesti polttoainetta vai mitähän toi on. En mä tiedä, mitä toi meinaa. Yksi asia, mikä tässä kanssa vähän vaatii totuttelua, on se, että ovenkahva ei ole takana, vaan se on tässä edessä. Eli tässä on niin sanotut itsemurhaovet. Taas jarru pois ja mennään taas. Täällä on aika mahtava syksykin vielä pärräillä tällaisella, että kyllä Suomen kesä taas höllii, vaikka onkin marraskuu. Oho, näettekö, lähti kyllä luisuun. Onneksi on tullut joskus jäällä vähän mahdollisesti kiskottua autoilla ja muilla vehkeillä, niin tietää sen, että jos lähtee ajoneuvo luisuun, niin missään nimessä ei jarrua, että sitä se lähtee. Että vähän vastaohjausta ja mahdollisesti vähän kaasua, niin siitähän se sitten suoristuu. Ilmeisesti tähän olisi nyt telasarjakin saatavilla, että pääsis talvellekin toi eleen, niin sitä mä odotan innolla, että pääsis vähän telarangerilla ajaa. Se voisi olla kova sana. Niin. Tuossa vähän jarrua. Jarrut tässä on tunnokkaat. En tiedä miten videolta kuuluu, mutta siellä taitaa nyt ilmeisesti olla jarrulevyn välissä justiin se joku kivi. Se vähän vinkuu. Täytyy se kyllä sanoa, että on aika hauska peli. Ja kyllä tässä alkaa vähän lapsettaa tällaisen ratissa, mutta kyllä mä uskon, että tälle voisi keksiä ihan konkreettista hyötykäyttöäkin. Mä tos yritän vaan pohtia vähän, että mitä täällä tekisi, että polttopuita mä kuskasin jo sillä normimönkkärillä, siellä 570 Sportsmanilla. Mutta tälläkin olisi kyllä polttopuita helppo koskaan, mutta kokeillaan, jos saisi lavaa jollain muulla tavalla vähän hyödynnettyä. En oo muistanut peilejä oikein säätää, niin peileistä ei nyt nää oikein peruuttaa, mutta kyllä se tästä. Siihen vaan parkkiin ja sitten parkki päälle ja ennen kuin vedetään käsijarrua, katsotaan tuntimittari, eli
Siellä on tasan 2 tuntia nyt mittarissa. Täällä on ajettu 6,6 kilometriä tällä Mönkijällä. 6600 metriä. Aika käsittämätön juttu. Vedetään sitä nyt käsijarru vielä ja näin. Mutta tällainen oli nyt siis aivan uusi Polaris Rangeri. 6600 metriä ajettu. Eli käytännössä pakasta vedetty. Nyt jos on niitä toiveita tai ideoita tai ehdotuksia tähän mönkkäriin liittyen, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa, että parhaani mukaan mä toteutan sitten katsojen toiveita. Mä toivon tässä nyt vähän, että tänne Keuruullekin saatais kohtapuolin taas uudestaan lunta, koska mä tiedän, että Mönkijällä lumileikit on, ne on sitä parhautta, että pääsee kunnon hangessa menemään, että se on se, mitä mä odotan. Ja plus jääratakin olisi ihan kiva, mutta en tiedä kerkeekö sitä vielä saamaan, ennen kuin tää mopo pitää palauttaa. Mutta toivotaan parasta, pelätään pahinta ja päätellään tää video tähän. Kiitos videon katsomista näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitti, hei!